No joo, raapas taas tästä nyt pieni myyntivideo. Video kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Ja mistä sitä nyt sitten aloittaa? Aloitetaan nyt ensin huonoista puolista. Nämä flexit on, mä justiin sitä vähän virautin ja ne pitäis uusia. Nyt pakko, mäkin on ajellut aina ilman ikkunoita, mutta ulkonäöstä syistä ja meneehän sieltä nyt vesi tietysti sisään noista. Kun on halki. Ne on kauttaaltaansa joka ikinen pleksi on tollain murteella. Sitten kuidut. Tämähän on tosiaan monta kautta ajettu vehje. On sanomista siellä täällä. Nämä on kyllä kaikki toki korjattamiset. Ei oo niin pahasti rikki, että niille ei saisi mitään tehtyä. Puskurit on muovia. Nekin on rikki sieltä täältä. Kosmeettisia juttuja. Ovet taitaa olla aivan priimat ja nämähän lähtee tällä yhdellä kädellä tästä kiinni. Ja ovi tyhjäkäynnille siihen. Siellä on kuitua rikki, puskuria rikki. Lokasuoja rikki. Sellaista kosmeettista juttua, mikä jos meinaa tätä lajia ruveta harrastamaan, niin ei saa säikähtää sitä asiaa. Mutta tietysti ne olisi aina kun uusi kausi alkaa, niin hienoa, että ne oli sekaskisas ehjiä. Sisältä täällä on kohtuutuuri penkki. Muistaakseni on ostanut tän 24 vuonna. Se ei ihan väärin muista. Joo, 29 vuoteen asti on leimaa ja totahan ei tässä lajissa edes tarvis olla. Tää Tiltonin pedalboxi. Ompin superlekkerä ratti. Pikakiinnikkeellä lähtee siitä irti sen kun vetäsee pois. Nappipaneelit, PDM. Pannaan tosta vähän. Ei, mulla on päävirra pois. Niin ja sähköinen päävirtakytki. Ja tuolta naks. Ja tämmönen on vaan huippu comfort startti. Tossa on tosiaan nyt tällä hetkellä tää on juuri käynyt. Tuo moottori tonne laitettiin niin Dynolapilla säädettävänä. Siellä on tosiaan ihan vakio M50, mihin on Athenan Cooperingin kannen tiiviste ja sitten Arpin pultit laitettu. Ja mitäs sieltä 513 heppaa ja 634 newtonia napatehoja. Se oli 1,45 ahtapaineella mitä se tuli.
Ja täällä on nyt 3 karttaa. Siellä on nyt kilopainetta 1,25 ja 1,5. Siinä näkyy Active Boost Stable. Se oli kilolla 420 heppaa. Ja tuolla on sitten se vähän vajaa 520. Mutta tuo 1- ja 2-kartta pitäisi olla oikeinkin turvallinen tällä kokoonpanolla. Samsalaksen ajolta on jäänyt vaihdennäyttö siihen, en rupea sitä ottaa pois, se saa olla siellä. Joku laittaa suorakytkyn siihen. Täällä on tosiaan nyt 39 DZ 5-vaihteinen aski Tiltonin kytkimellä ja sammutin järjestelmä. Sitten tankki on tuolla takana, on pokattu tonne. Tällainen pelli siihen päälle. Tää muuta, täällä on sellaista varteen otettavaa. Syyläri on perälooras. Siinä näkyykin tankkia. Ja otetaan vähän kontteja siitä pois. Syyläri siinä, paisari, tankkausputki menee tuolta monen mutkan takaa tonne tankille. Siinä on ollut Wintersin huohotin siinä, sekin saa raapia pois. Fealin iskuvaimentimet edes takana. Visevapin tukivarret, E39, oliko 530D vetarit, E34, 210 perä. Vesipumppu sinne vähän surruuttelee. Nuo kaikki putket tuossa, mitkä on tänne syylärille tehty, niin ne on tehty silloin, kun on ollut tuo Wintersin takakelkka, että noita pitäisi vähän saada siistimin kiinni. Samaten pakoputki, se on tullut tänne perälle asti ja äänenvaiminen on ollut tässä. Mutta nyt kun on tuo 210 perän kehto tuossa noin, niin mä jätin sen tohon noin. Ja tarvikkeet saa tietysti mukaan ja pistää kiinni sitten. Akku näkyykin tuolla. Optima on siellä. Bensapumput on tuolla. Siellä on yksi AEM ja yksi 044. Riittää vähän niinku pidemmällekin. Ei jää heti sitten siitä kesken, kun rupeaa sieltä piskaa lisää voimaa. Mitäs siellä? M3 jarrut. Edes takana. En muista oliko nuo edes M3, mutta jarrut kuitenkin. Ja pysähtyy. Tosta on tullut ennen pakoputki pihalle, se on sääntömuutoksen jälkeen viety tonne perälle. Ja mitähän tässä nyt vielä on sellaista
varteen otettavaa. Nuken pensakisko. Bossin 1300 motosporttisuuttimet. Turbo Systemsin HTX 40 681 ahdi. Tuollakin on joskus aikoinaan, muista mihin M50 mulla oli kiinni, mutta 8,5 heppaa tuolla työnsi. Ja. Turbosmartin portti on siellä. Sammutin järjestelmän putket tulee tuohon turboille, jos tähän muuten pitäisi katsella joku lämpösuoja ennen kuin kärähtää tuo tiivistä ja tuo muovi tosta. Tonne tulee tosiaan valosammutussysteemit. Tämäkin mä laitoin sen jälkeen vasta kun tämä kerran paloo. Tässä on vielä vähän jälkiä. Meni suuttimen orengas tuolta ja syttyi tulehen ja nämähän saatana paloja suli tästä. Siitä on vähän vielä muistoja jäljellä, mutta sen jälkeen tuli tuo sammutinjärjestelmä. Onneksi ei tässä päässyt oikein pahasti käymään silloin aikoinaan. Joo. Nuo Fialle diskarit mä mainittiin jo. Visevapit on täällä edessäkin. Jumalattoman iso kuuleri. Kuuleri tässä on kyllä valtava. On varmaan 10 senttiä vahva ja koko keulan levyinen ja 2 flektiä sitten siellä. Niin tosiaan PDM on siinä. Sieltä menee vähän tuuletusräppänöitä ja PDM:ssä on varmasti vapaita lähtöjäkin. Tää on ollut niin monta eri variaatiota tässä autossa, että siellä on jotakin pistokkeita on vapaana tällä hetkellä. Joo. Sellainen pikku siistiminen siihen ja ei muuta kuin Pro 2 kiertämään jos tällä tekniikalla. Siihen löytyy sitten täystakomoottori. Puhutaan varmasti sellaisesta 15-20 000 euron hinnan lisäyksestä, jos se pistetään siihen mukaan. Wintersin perä löytyy. Siihenkin saa jonkun tonnin pistää lisää, jos se laitetaan siihen kyytiin. Mutta tämä on sellaisella Pro 2-speksillä oikein kyvykäs tuote. Ei kai siinä muuta kysyä saa, jos tulee jotakin mieleen, mitä en ole kertonut. Niin, ja se piti vielä mainitsemani, että tuommoiset 17 tuumaiset vanteet on tuohon eteenkin. Ja sitten noita on varmaan joku 10 kappaletta lisähinnasta sitten mukaan niin kuin takapyöräksi 18, jos sellaisia